Pogostan kyläradio. Hei, Radio Pogostassa ollaan nyt luovuuden ja mystiikan lähteillä. Tervetuloa mukaan. Ilomantsilainen rakennusmies innostui piirtämisestä jäätyään työkyvyttömyyseläkkeelle parikymmentä vuotta sitten. Hienot lyykynä piirrokset esittävät meille kaikille tuttuja julkisuuden henkilöitä eri vuosikymmeniltä. Mistä idea kasvokuvien piirtämiseen saa alakusa ja kuinka kasvojen ilmeet saadaan vangittua paperille? Siitä kertomassa itse oppinut taiteilija Aulis Hattunen. Kuluneen vuoden aikana Ilomantsissa on kuvattu fiktiivistä TV-sarjaa Pogosta. Siinä EU:n pönäkkä virkamies on seikkaillut TV-kuvaajat kannoillaan kylillä ja eri tapahtumissa, selvittäen samalla Ilomantsin elinvoimaisuutta. Pogosta-sarjan neljäs eli viimeinen osa esitettä nyt joulukuun aikana Alfa TV:ssä. Minkälaiset tunnelmat ovat sarjan tekemisen päättyessä? Entä miltä Pogosta näyttää ulkopuolisin silmin? Kummitteleeko mystinen ilomantsilaisuus taustalla? Sarjan tekemisestä kertomassa ovat EU-tarkastaja Rytköstä esittävä Vilja Minieminen, käsikirjoittaja Vesa Sorolla ja ohjaaja Samuli Haal. Ja mukana luovuuden lähteillä Eija Liimatta. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaari. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio.